Niin mikä se mun toinen disko muista olikaan? Joo, aivan. Siis meillä oli meidän, se oli varmaan ala-astetta vielä. Ja tota niin, siellä oli diskotanssikilpailut. Ja tota niin, ja no me voitin ne sitten. Ne oli jotenkin kauhean tota niin innokas ilmeisesti. Siellä kisoissa me voitin ja me voitin palkinnoksi sukat.